Heipä hei. Kyllä, kyllä. Euro Simulator 2 ja vesitankki. Tämä on yksi modi, minkä latasin. Tässä piti tehdä alun perin sellainen konfaus-video, missä olisi käsitellyt rakennellut tämän laitteen, mitä se on syönyt, mutta tässä on niin vaan konfattavaa, että en nähnyt tarpeelliseksi. Streamissä, jonka tein tuossa joku aika sitten YouTubeen, niin ajelin yhden kierroksen tämmöisellä. Ja siinä totesin, että tämä on ihan hauskanlainen purkki. Tällä voisi ehkä ajaa oman videonkin verran. Pistää laite käyntiin. Se ajatki suoraan, että virtaa pistää päälle ollenkaan. Käsijarru pois päältä. Valoja päälle. Koska tässä ei ole navigaattori, niin on pakko ottaa tuonne navigaattori sitten näyttämään mulle tie, koska muuten on vähän huonompi. Huonompi löytää. Britannian puolella Edinburghista ajan Carlisleen. Hyvällä tuurilla toi on harmaa tie, mitä mä en ajanut, mutta en ihan varma ole siitä. No, luota nappulasta pois. Pitkään sai erittäin varoista painoa kaasua, niin ihan viimeisellä metrillä lähtevässä liikenteessä, tai niinku viimeisellä polkaisulla. Näin, ja pistää vähän pienemmälle, kun tuntuu, että korvakalvot hajoaa. Tämä on siis joku venäläinen silliköhän tämä oli. Tämä laite merkintänsä. Venäläinen koppero. Muuten väärällä puolella kaista, koska mä olen Britannian puolella. Eli poliisi ei ollut moksiskaan, kun mä oon täällä rekankas väärällä puolella tietä. Kaasupokemon käyttää painaa pohjaa, niin ei tapahdu mitään. Tuo voi vähän kiinnostaa enemmän. Ei hirveästi kiinnostunut siitä, että mä olin väärällä puolella kai tietä. Right. Rekrytin toimissa löydetty. Tuolta löytyi ihmisen rekkakauppa sitten tuolla tien päädystä. Joo, okei. Tällä pitää ottaa vähän varovaisemmin näitä pysähdyksiä. 11 tonnia painaa tuon vesitankki, että ihan hirveän painavasta laitteesta on kyse kuitenkaan. Mannilkauppa löytyy sieltä. Tässä modissa tulee kolme erilaista samanlaista sillikkää, mutta se mitä mä testailin tai katselin, niin on kaikki kyllä ihan sama auto. Pikkasen muuttuu tää korimalli. Korimalli vähän muuttuu, mutta muuten ollaan ihan samoissa kantimissa. Speed kamera. Kilometrin mittari ja mulla on mailit tossa noissa mittareissa. 48, okei, se näyttää ton mailinopeuden tossa navigaattorissa. Hetkonen. Nyt mä ihan varmaan, kun osata tulkita tosta. Musta on kilometriä, on saakeli, tää hyytyy tähän mäkeen. Mä ajattelin, tästä tulee lyhyt video, mutta tästä saatan pitkä, koska tää jaksa kuljettaa. Oi ei. Voi ei. Nyt sitä nousee. Mutta aika vaatimattomasti. Tähän pitäisi saa semmonen efekti, että tätä auto tärisis tälleen näin, jos me demonstroin tälleen näin. Pitäisi eri tavalla heiluu tämän auton koko ajan. Tää on tasasta kyytiä. Voisi vaikka kahvia juoda avonaista kupista tässä. Tässä näin, mitä ongelmaa sen suhteen, mutta saisi olla vähän enemmän möykkyytystä. Mennään tänne väliin ilmat ja jäädään kiinni tällä vaunulla, mihin se hyvin meni. Vaikka itse sanoinkin, että pienillä liikkeellä tulee mahdollisimman vähän kitkaa sivusuunnassa, että saadaan tuo nopeus pidettyä joksikin maltillisena. Tai maltillisena, vaan siis korkealla.
toi hidastaa tonne toi? No, tuolla on sattunut tuota tien toisella. Jaha. Tässä ei ole tööttiä ollenkaan tuossa laitteessa. Siinä oli paku pysäytetty. Ups. Läpöt silmällä riittää, ei muuta. No ei voi saada kovaa kaasua, koska ei kuuli kovin kovaa. Kato penkkiä lähemmäksi. Parempi painaa kaasu pohjaan, kun että jännittää jalkaas koko ajan. Tän kanssa oikeesti saa pistää kaasun pohjaan kyllä ihan kokonaan. Ihan niin kuin konehuoneeseen asti. Yskittää näitä oksitoja. Peilit oli vähän kummalliset. Niistä näkee vähän. No, niistä näkee vähän. Sitten olisi näkään nostaa ylös. Tuli vielä yhtään alamäkeä, pelkästään ylämäkeä näin täällä kuljetuksella. Nyt toivotaan, että se ei tule ketään, kun tuntuu tehty. Mikä tää on tämmönen tietysti, kun mä voin mennä tästä suoraan, koska kukaan ei tule tuolta puolta vastaan. Tämä meni hyvästi, koska se oli käyty tähän suuntaan, niin vähän hyytyy. Tässä on varmaan 6 vaihetta vaan tässä nupissa, mä luulen. Sen verran iso vaihtus nyt tämän päälle, tai siis pieni vaihtus 4 päälle. Niin sitä pitfall päälle. Viitonen. Ja katsoin sen rekkakaupassa, niin oli joku tässä oli 6 vaihteinen matti. Joka tuntuu aika hurjalta tämmöseen käyttöön. Kuorma-autona siellä on vaan oma paino plus sitten se kuorman paino, niin puhutin kyllä pienemmistä tonneista. Tuskin 11 tonnia olisi kuorma-auton lavalla tavaraa. Siihen ehkä riittäisi, mutta tämä tuntuu aika hintsulta tämä 5 vaihtaa nämä tehot, niin vaikka se kutoselle tolleen päästä. Kaasu on pohjassa, lappu on lattiassa. Tuo on tiukka mutka, mutta olet, tämä vauhti on niin pientä, että sillä ei ole väliä. Tuossa oli pieni alamäki, mutta sekin muuttui ylämäki sitten saman tien. Perhän tulee auto. Näkeen hyytyy. 30. Ei täällä niinku kortti lähde kovin helpolla pois. Niistä ei olisiko tätä helpompi ajaa manuaalipaihteistolla. Se vaihtuu pienempään pyykyt. Hän ei vaihtunut kertaa kautta videosta pienemmälle. Joo, se näkyy ojan puolella. Kyllä se mahtaa olla vain 5 vaihdetta tässä pakissa. Se on aika vähän. Se ei ole kovin paljon. Mutta no. Joksenkin tuntuu riittävän. Joksenkin tuntuu riittävän, joo. Se, että niin nää itse asiassa käy huoltoasemalla nää autot. American Truck Simulatorin videossa tuossa joku aika sitten mainitsin, että olisi kiva, jos nämä AI-rekat, siis AI-autotkin, niin parkkeeras johonkin. Muuten kuin tuon huoltoasemalle. Että niinku silleen lähtis liikkeelle ja pistäis parkkiin ja jäis siihen ja noin. Sitä mä en tiedä kuinka se. Kyllä se varmaan onnistuu. En tiedä miten koodi tässä on tehty. Tois vähän eläväisyyttä. Itseksähän tää liikenne on hirveen homogeenista tässä pelissä, että ne ei kaikki on aika samalla tavalla. Ei oo kaahareita eikä oo mitään ylimääräisiä riskinottajia. Tai itse asiassa kaikki on samanlaisia riskinottajia, mutta olisikin olla vähemmän varianssia siinä hommassa. Ehkä joskus.
tämä on myöskin tämä American Truck Simulatorin beta-versio. Pitäisi olla sama, tai onkin sama version numero kuin ETS, mutta mä en ihan varma, onko ne samat jutut tässä American Truck Simulatorin beta-versiossa. Ainakin nuo random eventit mun mielestä tuli nyt vasta tuossa beta-ssa tuohon ETS:ään, mutta tässä ne on ollut kai kauemmin. Ei kun sanon nyt väärinpäin, siis ETS:ään tuli ne. Tässä kakkosen tuli random eventit, mutta tässä tämä on siis ETS tämä, niin herkkele, mitä mä sanoin? Meni sanat sekaisin. ETS kakkosen random eventit tulivat, joka on siis tämä peli. Ja American Truck Simulator oli ATS, sen sinne random eventit olivat kai jo aikaisemmin. Se on ottaa vähän kai jalan pois lepäämässä tuolta kaasupolkimelta, kun täällä nyt vähän hiljeni tämä. Tai siis tuli tiukempaa, mutta mä tulen noista sähköjohto tolpista, mikä näitä on, tuommoista pilarista, tulee kissan nama mieleen noista. Ja viisikas kissa. Niin onko nyt designi suunniteltu jossain jollain tavalla johonkin tarjoukseen, vaan sanot vaan pakoon sanemaan juttu. Itse mä katsot tulee vastaan tulee kaistella. Tulihan se vastaan tulee kaistella, mutta kyllä käynyt, että mä oon nyt samalla kaistella kuin se. Niin, että onko se nyt suunniteltu ton näköisiksi niin kuin muista syistä kuin teknisistä tai pakon sanelemista syistä. Sitä en ole koskaan saa tietää. Joo. Mun kanavalla on ETS-videot jäänyt aika vähin. Mä ajattelin, että voisin boostailla sitä puolta taas. Tää enemmän Eurotruck Simulator 2 videoita. Siinä on joku pusikko tullut vielä. Mutta näistä pitää olla joku twisti aina, että miksi tämmöistä tekisi. Pelkkiä, ainoastaan kun tekään haluatte nähdä pelkkiä boxetrailerin, eli siis pelkkien laatikkopaunojen kuljettamista, vaan nimenomaan enemmänkin tällaiset joku twistis homma, niin tässä on nyt tämmönen venäläinen veturi ja tämmönen vesitankki, joka tuo jotain mielekkyyttä siihen, että se ei ole pelkästään semmoinen laatikko, niin kuin esimerkiksi tuolta tulee tänne päin. Tuon rekan, tai noiden rekkojen paunut on tuossa pelkät laatikot. Ne. Nyt jännätään tämä mäki. Tässä kohtaa, jos olisin manuaalin vaihteella, niin vaihtaisin kakkoselle. Viimeistään nyt vaihtaisin kakkoselle. Nyt se vaihtaa kakkoselle. Tässä kohtaa vaihtaisin ykköselle. Nyt se vaihtaa ykköselle. Tässä kohtaa mun mielestä automaattivaihteisto on huonompi kuin... Nyt vaihtaa kakkoselle. No nyt se vaihtaa sen melkein siinä kohtaa, kun mä olisin vaihtaa. Tuossa ikkuna. Jaha. Pää ei näköjään käyty tämmönen enempää tonne puolelle. Tänne päin kääntyy. Tonne päin ei pysty enempää katsoa taakkaan. Onkohan siellä oijottunut jostain, ettei oo piirretty autoa. Että tää on hidasta. Lähtisikin rekkakin ohittaa. Lähti. Mitä tää töötä? Ei tää töötä millään apua. Ai se näkään H-sa toi. Horni. H niinku horn. Meidän askeettinen laite tämä on. Ei mitään turhia lumeluureja koristeta tai mitään niinku. Ei oo mahonkia, ei oo. Se ei edes muovia, varmaan terästä nää kaikki pinnat täällä. Nupit on ehkä muovia, mutta oho. Mutta tollekaan sille hajauduin. Veivit ja kahvat on paikallaan. Ufa!
vaihdan täällä ihan mitä sattuu. Tässä asettuu, kun ratti on ainut niin kuin sellainen kontaktipinta tähän peliin, niin kun ei ainakaan vielä pysty mallentamaan renkaiden tuntumaan, niin sitten vähän silleen, että ei tunne sitä, jos se auto lähtee minnekin väärään suuntaan tai muuta. Sinne vauhdin tunnehan puuttuu näistä peleistä täysin. Joo. Viimeksi kun tein ETS2 videon, niin rupat haukutut tähän hulluna. Ops, nyt jarrit vähän liikaa. Nyt sama homma. Rupes haukuttamaan. Tosiaan on se yö jo tässä pelissä, että siinä mennessä. Mikä tuo? Valoissa ihan hirveesti on iloa. Pitkät näyttää pikkasen paremmin kuin pätkät, mutta tuossa risteyksessä ei kauhean hyvin näy. Jeesus, mikä tuo on? Vittu, mä katsoin, että mikä se tulee tommonen. Rekkahan se vaan oli, mutta oli niin kummallisen näköinen, että vähän peippaan sen. Niin joutui lyömään liinat kiinni kyllä nyt. Hiljaa. Ehti lähteä noista valoista ennen kuin se muuttuu uudestaan punaiseksi. Kaikkea sitä. Ja nyt hyytyy taas tähän mäkin. Se minä viimeksi pääsin striimissä eliin, siinä oli seks parempi motti, koska tää hyytyy kyllä hyvin tehokkaasti. Tuossa on muuten tossa mittarissa tossa on. Se on nopeusmittari. Sitten akunvaraus, polttoaine, öljyvaraus, lämmö tai öljypaine. Vai mikä öljymäärä? Mikä tää tässä toimittari on? Voitte olla selkeitä noin merkinnät tossa, mitä se on. Siinä on kaksi. Tää on nyt peilikuva tuossa mittarissa itsensä kanssa. Viisertä on molemmat tuolla kahdeksikossa. On muuten kans joku mittari tuolla. Jaa. Hyyty. Nyt taas jos olisi manuaali vaihteisi, vaihtaisin pykälän pienemmälle, mutta ja manuaali vaihteisi, joten menemme sitten sillä vaihteella, minkä tämä armollinen navigaattori, ei kun automaattilaatikko meille antaa. Mutta tossa kyllä tikku törröttää, että tämä on selkeästi kyllä manuaali vehje oikeasti. Enpä jaksanut vaihtaa tähän peliin. Tämän pelin ajaksi manuaalivaihteessa. Täällä on pieni monttu avattu. Siinä varmaan haudataan jotakin kauheuksia. Vesitankki saapuu perille. Sestoi. Minne te haluatte, niin sinne me sen laitamme. Kiitos vaan. Tonne noin. Tää onkin aina, kun painaa kaasun pohjaan, niin sit nyt lähti vasta kudolla vetopäivä. En tiedä, pitäisikö jotenkin nostaa kierroksia ennen kuin nähdään sellakin vaunu tossa. Mä koukkaan lähempää, mutta enpäs koukkaakaan, kun se on vaunu tossa. Mauno oli siinä edessä. Tajuskaan tästä jo. Väärin päin meni ainakin tosta.
Onko se paksu päällä vai ei? Kyllä se pakki on päällä erittäin vaatimatonta. Vaati. Aha, sit lähettiin. Se pakki toimii samalla tavalla kuin eteenpäin menossa se varppaa jossain kohtaa. Mennään sen naapurin ruutuun, tämän. Ei tosta sillä onnistu. Tää on vähän epämääräinen tää liikkeelle lähtö tässä laitteessa kyllä. Mä lähtee tällä niinku hyvin. Sitten yhtäkkiä se pinkasee. Käännetään tosta kaikki tonne päin ja repsit kaikkia. Jos mikä tippasi. Sieltä löytyy. Kytketään irti laite ja semmonen. 168 kilometriä meni huijauksessa. Jos kanssa kun rupatteli, niin se ei huomannutkaan, kun meitä on aika tossa. Semmonen. Tuolla ajettiin striimillä tuolla rekalla ja ehkä jotain jossain videolla uudestaan, mutta nyt minä lähden pois. Enkä teki. Syökää hernekeittoa, se on hyvä. Hei hei.